Morista. Mä oon nyt pari vuotta asunut täällä Filippiineillä ja nyt katsotaan missä mä asun täällä. Asunko mä Peltihökkelissä vai jossain aivan muualla? Mä en mä ihan Peltihökkelissä asu, mutta olen asunut kyllä. Olen asunut siis semmosessa mörskässä, että ette usko. On torakat, rotat, kaikki. Mutta tää on nyt mun kämppä. Voidaan katsoa myöhemmin mitä muuta löytyy. Tää on kerrostalo. Pikku kämppä. Yksiö. Pikku keittiö siinä. On pesukoneet. Pikkuhella. Tai siis tämmönen liesi. Perusmikrofonit ja jääkaapit. Ja hirveä tiskiläjä on tekemättä. Pitäis tehdä. Täällä mä teen mun työt. Eli teen videot. Sitten teen muut työt. Ja kohta editoin nääkin videot. Eli aika monen setuppi. Pieneen kämppään. Aika monen ahtaaminen. Ja johdot on niin lyhkäisiä, että joutuu ihan vaikeasti vetää tohon. Tilpehööriä on paljon. Kaappitilaa ei ole runsaasti. Kaikki on täällä niinku sikin sokin. Täällä löytyy vähän hiekkaa. Jostakin hiekkapiitsistä otettu hiekkaa mukaan ja on löydetty kaiken näköisiä kotiloita ja no ei nyt kotiloita on, mutta sen tyylisiä. Sitten on sänkyt, vessa, kylpyamme, on paskat pöntös ilmeisesti. Siellä on meikäläinen. Meillä on valo just palo. Eilen pitää vaihtaa toi valo tonne. Ja meillä on kissa, eli kissan vessa löytyy täältä. Ja täällä se rölli mötköttää. Ja nimi on Ohis. Ohis, kato tänne. Filippiinien kissa. Joo. Nyt pääst YouTubeen. Noniin. Se on mukava kissa. Tarvitaan isomman kämpän hommata ihan sitäkin varten. Se ei oo kovin Ja täällä on aukea maisema sitten. Aukea maisema sitten. Mä en täällä piilossa kun kuvataan videota. Eli siinä on Sebun saari menee tossa. Tää on Lapun saari ja täällä on vähän näkymää. Siellä on uima-altaat on tuossa alhaalla. Se on vapaassa käytössä koko aamu 6 ilta 9. Tuonne rakentaa museota viereen. Tää on meillä 11 kerros. Nyt on laskuvesi ja on vähän sateinen päivä tänään. Mä ajattelin, että en kuvaa tänään kun oli huono keli, kun näyttäisi huonolta, mutta tää on realiteetti, eli vettä tulee välillä reilusti, välillä vähän vähemmän. Taifuuneja ja ainakin kerran vuoteen osuu tänne. Nythän oli taifuuni. Mennään vasta taifuunekin. Oktober, yes. Lokakuussa oli taifuuni, oli ihan, siis täällä meni kaikki puut nurite. Nää ei mennyt, mutta tosta meni vierestä pari puuta. Tuolta meni useita nurite ja pellit lenteli kaikkialta. Ja olihan tuolla Sebun saarella kuolouhrejakin. Oliko 100 kappaletta, oli kuollut ihmisiä. Kyllä semmonen puhuri oli, että kyllä siinä jää Matti ja Teppo myrskyt Suomen heinäkuussa 2. Ja tämmönen kämppä maksaa sitten. Tehdään ihan video siitä, mitä tehdään maksataan kustannukset täällä Filppareilla. Mut tää on noin 400 € tää luukku. Jos haluaa upgradeata yhden makkarin systeemiin, niin on sitten jo hintaa varmaan 600 ja 2 makkarin ruvetaan puhua tonnista. Ei ne ihan hirveän halpoja, mutta menettelee. Kyllä nää uima-altaat sun muut systeemit, niin kyllä ne maistuu. Minä kattoo kohta uima-allasta, minä kattoo saunaa ja kuntosalia. Semmonenkin löytyy, pitäisikö itsekin vähän enemmän rupee niinku kädet naruuntumaan tässä, kun ei käy salilla, mutta käydään kattoo kameran kautta, miltä se näyttää. Komea on näkymä. Kyllä tähän niinku ei koskaan niinku kyllästy. Etenkin kun on kaunis aurinkoinen päivä, niin toi meri on kiva sininen. Ja mennään kattoo. Hissiä odottamaan sitten. Ja lukossa on. Eli ihan kerrostaloympäristössä on varmaan 20 kämppää. Siinä on roskahuone. Tänne tulee roskat lajiteltuna. En kyllä lajittele, koska ei tuolla kämpässä mitään mihin lajitella. Ei ole semmosia losseja niin kuin Suomessa, että on monta eri ämpäriä. Siellä on
roskapussi roikkuu oven pielessä kyllä siellä. Siinä ei päästy hissiin kyytiin, koska oli overloadi. Lähettiin ulos sieltä, sitten odotetaan uutta hissiä, tää painaa uudestaan. Tää on kans semmosia juttuja, että tässä odotetaan hissiä ja siellä on täynnä joka kerta. Ja tulee alaspäin 11 floori on meidän floori. Se on tyhjä, ei tarvi jännittää. 5 kerrokset löytyy meiltä. Kuntosali ja uima-allas ja sauna. Täällä tulee oltu joka päivä pällisteltyä. Ja 5th floor. Samanlainen kompleksi. Kuntosali on heti siinä. Se on tyhjä, mikä on ihanaa. Tänne tulee tulla reenaamaan, kun on tyhjä sali. On noin kuntopyörät ja puntteja löytyy ihan ok. Niitä on tänne aina, onko 45 paunaa asti. Onko se sitten parikymmentä kiloa? Ja miesten sana toi onsen tarkoittaa, se on, ei se Japanese or Korea? Joo, onsen on niinku japaniksi. Sauna, kylpylä mikäli. Suomeksi on sauna, jota on lukittu totta helvetissä. Ne on aina lukossa, ne katsois tuon naisten auki, voit saada tehdä sauna. Tää on auki. Mahal. I look at the women's sauna, can you come with me? Yeah. The men is locked. Ei viitti ihan yksin mennä tänne, tiedä mitä luulee meikäläistä perversiksi. Me mennään tänne 200. Turn on the lights. Joo. Täällä on ihan suomalainen sauna. Can you check how much that there? Massage. There's no one. Joo, hierontapaikat on täällä, jos ottaa jotain omaa hierontaa, niin tiedätte mitä mä tarkoitan. Varmaan tiedätte, että on kylpyammeet ja suomalainen sauna. Ilmasta mainosta nyt. Ja nää tehdään Filippiinen nämä saunat. Itse asiassa just tässä saarella, missä me nyt ollaan, niin siellä on 4 tehasta. Ne tehdään siellä. Se on ihan perinteinen elementtisaunahan tää on, että ei ole ihan perinteinen, mutta siellä on seetrilauteet ja seetripaneelit. Savon kiuas myös. Ja on kiulut. Ja tyynyt. Ja mittarit. Täällä tulee käyty niinku joka päivä oikeastaan. Ei mitään naisten puolella, mutta miesten puolella joka päivä tulee käytyä. Täällä on tämmönen iso patioterassi. Täällä on paljon istumapaikkoja. Tänne voi tulla vaikka syömään. Väliin tulee aamupala tuotua kantaa tänne, mutta se on aika ruljan siis kantaa se aamupala tänne. Mutta tässä on kiva sitten ottaa ruokaa ja juomaa ja komeita kukkia on täällä. Ja me asuttiin tossa noin, eli tässä on tää meidän talo 11 kerros, tuo näkyy ovi auki, se on siellä. Suihku, lasten allas ja valtava infinity pooli. Tää on kiva. Aika hiljainen nyt. Yleensä tää on aika hiljainen oikeastaan. Viikonloppuna tänne tulee paljon turisteja, niin sit on väkeä. Tää oli ennen aurinkotuolit, kun me otti pois. Nyt on pelkät jakkarat, se on vähän hölmöä, että miksi ne otti kaikki aurinkotuolit vekeä täältä. Nyt on komea. Tässä on kiva lillutella sitten saunan jälkeen. Ennen saunaa ja saunan jälkeen ja kuumana kesäpäivänä. Samassa, eli 4 tornia löytyy. 3. torni ja 4. torni. Sitten rakennetaan uusia torneja tonne. Aika kehittyvä niinku alue, että koko ajan rakennetaan, tuohon tulee museo tuohon viereen.
Vähän huono tuo näkyvyys menee kokonaan pois. Siis kokonaan. Vähän jää tonne merta. Paljon rakennetaan ja miten nämä kämpät maksaa täällä ostaa niin ihan hirveästi. Muistaakseni nämä kämpät on semmoista 100 000 euroa toi yksiö. Onhan ne nyt Suomen hintaan verrattuna vähän edukkaampia kyllä, mutta on ne minusta aika kalliita. Nämä uudet mitä rakentaa, niin siinä on sitten 300 tonnia hinnat, ihan niin kuin älyttömiä. Katsotaan tosta vähän näkyy tuolla. Rakennustyömaa on käynyt tossa ja tuolla. Alla menee katu. Nyt on 2 vuotta asuttu tässä. Välissä olin tosiaan Peltihökkelissä, missä oli vähän ikävät oltavat, mutta muuten täällä. Nyt on oltu tässä 9 kuukautta putkeen. Ja joo, lasten leikkipuisto on tuolla. Ja täällä on kaikennäköisiä sellaisia niinku tapahtumatiloja löytyy. Broken. Ovi on lukossa. Niin, nää on näitä ongelmia. Että It can't be safe. outer door. Yeah. Hommat ei toimi aina. Lapsiperheitä on jonkun verran. Suomalaisia ei kyllä yhtäkään. Ja suomalaisia ylipäätään täällä ei ole ihan hirveästi. Kaikissa näistä taloista mitä tässä on, niin onkohan täällä pari suomalaista? Max. Mä en olisi varma tällä hetkellä monta siellä on. Mut on ollut kyllä pitkin 2 vuotta, niin on ollut koko ajan jotain suomalaisia. Näitä videoita tulee nyt joka päivä. Ei joka päivä, mutta joka viikko tasaisesti tulee videoita, niin laittakaa kyssäreitä. Kaikki mikä kiinnostaa, niin mä teen kyllä pätkää. Täällä on pari muutakin hyvää tubettajaa Filippiineillä. Jussi ja Tommia ainakin oli. Tulee seurattua paljon, niin heillä on paljon hyviä pätkiä. Mitä vaan kyssäreitä voi laittaa, mä teen video kaikesta. Ihan mennään tuonne kadulle kattoo mitä sieltä löytyy. Sitten taas hissillä alaspäin mennään tuonne katutasoon ihan. Siinä on meillä supermarketti heti alapuolella. Kaikki muut kioskit. Tää meni nyt kyllä ohite tämä. Tästä löytyy. Käydään katsomaan mitä se heti alla on. Se on komea hyvä laukku muuten hei. Tää on niinku ihan suomalaisen tyyliä. On tosi kätevä. Ei tarvitse taskuja varoa. Kerran multa skimmattiin pankkikortti, niin kaikki kyllä hyvin nyt tallessa. 5 kerrosta alaspäin. Ja näin sitä mennään. Tää on vähän niinku hotellissa olisi, mutta ei kuitenkaan. Isot aulat on. Iso aula ja tuo on parkkihalli vasemmalla. Mulla ei ole parkkialuetta siellä, se maksaa oliko 100 € kuukaudessa, niin en ota. Mä jätän auton muualle. Tehdään autostakin sitten joku pätkä, miten tällä ajellaan auto. Hotelli vastaanotto, tai siis aula vastaanotto, vaikka tää on tämmönen. Joo. Can I get one Coke also? Yeah. Täällä ollaan katutasossa ja se on kauppa heti tässä vieressä. Tossa noin, se on niinku K-Market, S-Market tyylinen. Tosi hinnakas suhteessa. Täällä on muuten halpaa, mutta tää kauppa on äärimmäisen kallis. Niin ei tule käytettyä niin useasti. Mut ihan siis joo supermarketti. On hedelmät ja pelit ja vehkeet. Tää on tuttu reitti, se käydään tänne. Ensimmäisenä tänne väliin. No täältä löytyy Cola. Tänään ei ole, on siellä 1 pullo. Sitten löytyy vesi ja löytyy kalja. Kaikki 3 samassa. Pyhä kolminaisuus. No Coke, just Pepsi, bro. Joo, Pepsi okei. Okay. Zero sugar, lime flavor. This is 0. You want caramel? I think there's no water, no? Yeah. I think zero okay. Yeah.
Tehdään joku päivä ihan kauppavideo, mennään kauppaan ja katsotaan mitä ostokset maksaa ynnä muuta. Joo. Nyt saa emäntä maksaa kuvaan tätä videota, niin en mä rupea räpeltää rahojen kanssa. Ja täällä tää kuvaaminen on ihan ok. Suomessa kun kuvaat, niin tulee happamia katseita ja se on semmonen tapa. Suomessa ei ole hyvä tapa ja täällä taas on niinku ihan ok kuvata. Mutta mä silti naamoina tehdä ihan turhan päin. Bilik dia. Atau masih nolak berenang? Siinä meni seteli sisälle. Käteinen on täällä tosi yleinen. Käteistä käytetään kaikkialla. Käteinen on kuningas täällä. Ja pakka ja tyttö oli tossa laittaa tavarat pakettiin. I can hold that one. You can hold. Yep. What is the next destination? Starbucks. Starbucks, eli siis kahvila. On tullut, sekin on heti vieressä. Nää turistit tykkää paljon siitä ja se on semmonen, eikö se on vähän semmonen, mikä tää nyt on, statuskahvila, että ottaa Japanese restaurant. 10 € kahvea ja välillä voi ottaa joku pikku juoma, mutta mä en välitä, mä juon kyllä mieluummin pussikahvia ja ihan perus kahvia. Japanilainen ravintola siinä alla heti ja täällä oikealla on sitten, täällä on pyykkitupa, voi tuoda pyykit pesuun. Se on rahanvaihto, automaatit on tuolla. Täällä on paljon ulkomaalaisia. Yleensä enemmän kuin paikallisia tässä. Tossa noin. What do we order today? I'll take French butter croissant And I think and the flatbread for you. flatbread, yeah. Eli mä otan usein tän sausage bacon flatbreadin, se on 2 €. Jos mä käyn täällä syömässä, niin mä otan sen. Se on halvin ja se on niinku täyttäviä ja ravitsevia. No niin, nyt on Starbucksit kannossa. Eikö se on leipää? Siellä on vähän korvapuustia ja kahvia. Hyvä tarina. Eka aamu kun tulin tänne pari vuotta sitten, niin piti saada kahvia jostakin sitten. Ja menin tuohon Starbucksille, että täällä on varmaan kahvia. Ja mä en tiedä mitään noista Amerikan latte hommista, niin mä sanon vaan, että normaali kahvi, maitoa ja sokeria. Sitten sanoin, että ai mikä? Mä ajattelin, normal coffee with sugar and milk. And what did I get? Latte. Latte. Joo. Pääsi jäädä juomatta koko kahvi pois. Tää tiehän vie tuonne rannalle sitten. Me voidaan nyt sekin tsekata tässä samalla kun lähdettiin kerran kävelemään. Katsotaan sekin samalla. Leipomoa ja koululaisia on paljon. Tässä on pari englanninkielistä koulua tossa, niin siellä on korealaisia, japanilaisia, vähän venäläisiä on ja sitten on arabimaista pikkulapsia. Ihan englantikoulu. Täällä ne ei opi kotimaassa, niin tulee tänne opiskelemaan. Hirveä läjä muuten onkin. Harvoin nyt on noin paljon näkyy liikenteessä. Joo, ei enää paljon valkohipiää täällä. Joo, hyvä kerho. Vaikka nimi ei sitä kerro, mutta tää on hyvä kerho ihan sitten yöaikaan. Very many bus. Yeah, it's like their camp. Morning. Siinä oli tuo paikallinen mies, se myy noita venematkoja. Yrittää saada turisteja There's school here. veneeseen. Koulu kanssa tossa, joo.
Just jo se ukko, mikä siinä istui ja myi, niin niillä on tosi kovat hinnat, että pitää tietää mistä niitä retkiä ostaa. Jos ostaa tuosta kadun varalta retken, niin maksat varmaan tupla hinnan, mitä se oikeesti niinku maksais. Meidän retkikin saa aika halvalla täällä. Se on hyvä, kun on filippiläinen emäntä, niin siellä on kontaktia, mutta ei tarvitse sitten meitä huijata. Samoin taksit on sitten, jos taksin ottaa, niin kyllä joutuu vaikoja hinnan maksamaan. Täällä on Cordon Ramsere, nuo ravintolat, Street Burgeri ja tuolla on toi Fish and Chipsi. On ihan hyvät molemmat. On vähän kalliit, mutta jos kerran kuukaudessa syö hyvän Fish and Chipsin, niin ai saakeli. On tosi hyvä. Very good restaurant. Yeah, can show that Gordon Ramsay. Yeah, I saw. Joku Lontoossa ois. It's like London. Yeah. London in Philippines. Well, it's also Finland in Philippines. We have the sauna. Yeah. Ranta, parkkipaikka on siinä. Täältä oli mennyt kaikki puut nurin, kun oli taifuuni. Ihan joka ikinen. Aamuisin tulee käytyä joka aamu täällä lenkillä. Vedettyä semmonen 5 kilsaa joka aamu kävelyä vaan. Ei tuu juostua yhtään. Ei kestä juosta. Morning. Mut jotain liikuntaa saatava, kun on tuolla mehiläispesässä, niin on käveltävä. Ja sitten kun työ ei ole mitään fyysistä, niin on niinku tehtävä jotain asioille. Katsotaan, tuo näkyy tommonen hieno. Tuo näkyy toi Riihti, se on tosi komea. Täällä käymään joku päivä siellä ottaa video kanssa. Se on tosi high-end semmonen. Siellä on kans kämppiä sekä hotelli. Se on niinku molemmat, vähän kuin tuo meidänkin. Niin. Mut se on niinku suoraan meren rannalla. Se on tosi komea näkymä ja on niinku ihan viimeisen päälle. Täällä on tuettu nämä puut tälleen, kun ne kaatui, niin nostettiin vaan pystyyn ja tuettiin. Ja ensi kerralla kaatuu uudestaan. Tää on tämmönen perusaamu meillä. Normi aamu. Aamupala on Starbucksien normaali, et emme joka päivä Starbucksia oteta. Ihan normikahvit. Mut nyt vähän tämmönen, kun tämä kuvaan tänään, niin otetaan tohon elvistellään vähän ja vedetään puket siihen viereen. Kun on miten se nyt sanois? Soijalatet siihen. Soijapojalle. Kato nyt kyllä ranta tuolla hienosti. On kilometrin verran tähän rantaan matkaa kävellä. Meri näkyy siinä. Komeesti. Lenkkeilijöitä tulee ja menee. En tiedä. No, se puhuu kyllä venäjää. Oli kunnon tällaisia kunnon jakuutteja tuolta Siperiasta. Ihan jakuts. Koirat tappelee tuolla, kato. Joo. Koirat taisteli siellä. Niin tässä on nyt tää ranta sitten. Metsälas. Viva. Eli tää kuuluu meidän hintaa tohon. Vuokran hintaa kuuluu tää ilmainen käynti tänne. Morning. 8 Newtown Oh, 8 Newtown. Boulevard. Se on hyvä, tossa kun asuu, niin tää on ilmainen. Muuten tää olisi 20 € per kerta per kärsä. Ja tämmönen tää on kyllä niinku hieno. Väli pitää muistuttaa itseä, että onpas kiva mesta. Harva päivä tulee käytyä tässä, eli siinä on uima-allas ja uima-allas-baari. Uima-allas-baari on siinä, tuo Infinity Pool tässäkin. Morning.
Tämmösiä pikkumökkejä tässä ja ihan kiva keli. It's actually nice weather when it's not so hot. Yeah, it's not too hot. Morning. Morning. Paljon näkyy tuttuja naamoja, aina pitää muokata kaikille. Pitää tai saa, miten se nyt haluaa sitten ottaa. Riippuu vähän päivästä. Joo, täällä on hääpaikat oikein kaikki. How much the wedding cost here? A lot. A lot. I don't know. Never been tried. Joo, siellä on hääpaikat tuossa merenrannalla. Ja... I like the small pine tree shape here. Pine? Yeah, it looks like pine, but it's not. Joo, we call it in Finnish kataja. Yeah. Small pine. Lisää tätä rantaa. Se on toinen baari tuossa takana. Ruokapaikat on ja... Tää on komea tää meri, kun aurinko paistaa, niin on niin sinistä kuin voi ikinä olla. Morning. Siellä sitä merta on. Nyt ei oo kyllä niin sininen, näyttää vähän rumalta suorastaan. Ja tännehän ei saa tuoda mitään omia eväitä. Starbucks on ok, niillä on joku diili, mutta muuten mitään ei saa tuoda. Vartijat tsekkaa, niin mä teen sit sillä lailla, että mä pistän pohjimaiseksi kaljat, muut eväät. Ja sit sitten pyyhät päälle, vaatteet päälle, snorkkelit päälle ja sitten on kaikki ilmaiset kaljat mukana. Täällä ne maksaa ihan Suomi hinnat, onko 5 € kalja ja kaupassa on se puoli euroa, niin ei ole vaikea valinta kummin päin sitä tekee. Mutta tossa näkyy nyt maisemaa. Uimaranta ja... Tää on kyllä komea. Nyt on vähän laskuvesi päällä. Ja hiekkaranta. Täällä nyt noita aurinkotuoleja on. Nyt on vesi vähän matalalla. Tosissaan. Very low tide. Tossa näkyy ollut yön aikana tossa vesi. Ja tässä on kiva snorkelakki, siellä on paljon nähtävää tossa nousuveden aikaa, tulee kalat tohon, niin aina löytyy jotakin uutta näkemistä. Right? Very good snorkeling place. A lot of fish. And also a lot of sea snake. It's like no, not a lot of barely. Barely. Yeah. There's a herd of fish that you can see here. Yeah, many type of. Barracuda we saw here. Nemo, there's a lot of Nemo here. Yeah. You can see the wedding place venue. Joo, siinä on hääpaikka tossa ja tuolla on vessat tuolla ja tossa taas baari. Smile to my... Welcome to my YouTube. Who's YouTube again? Ai. Ja nyt jos tässä ruvetaan laskemaan how much this all cost, like this kind of morning, which is not normal, but 400 that's 53. It's like 450. 450 pesoa, 450 pesoa. Se on jotain 8 €. Joo, 8 €. Mutta ei ole normaalia ompalaa, eihän tällaista kestä kukaan, kenenkään perse sitten. Mutta tää on kyllä kiva tää ranta tosiaan, että tää on niinku ilmainen, kuuluu tuohon hintaan. Se on iso juttu. I think this is one of the best beach here. It's free for us. That's the nice thing here. Not the best, but it's free, so it's the best. Jos meillä rannoille lähdetään, me tullaan tähän. Tai sitten me mennään tonne yhteen resorttiin. Meillä on siellä vuosijäsenyys. Vuosijäsenyys maksoi sinne 150 €. Kun jäsenyydellä saa sitten, pääsee sisään, sinne uima-altaat ja rannat ja rantapaarit. Ja sitten saa kaikki juomat ja ruuat puoleen hintaan. Ja oliko siinä vielä sitten, siinä vuoden jäsenyydessä, niin saat yhden ilmaisen yön semmoista paratiisisaaresta.
Me mennään taas helmikuussa sinne saarelle. Se on ilmanen yö, niin mennään sinne taas nauttimaan koko rahaa edestä. Tuossa meidän takana, en tiedä näittekö, voin esitellä, se on semmonen pien satama. Menee lauttaa koko ajan tonne viereiselle saarelle. Tossa näkyy, katsotaan. Siellä näkyy veneitä. Ne menee tuohon vastakkaiselle saarelle. Se maksaa vaan 40 pesoa, eli onko se 8 euroa taas sitten? 20 senttiä korjaa. Ihan nätti saari, tosi rauhallinen, jo ihmisiä. Maalaissaari. Olangon saari on toi. Koitetaan kovasti etsiä nyt uutta kämppää. Semmoista omakotitaloa, missä olisi pientä pihaa sitten. Ja tuossa kun 2 vuotta ollut tuossa koirankopissa, niin siinä rupee vähän, vaikka on kiva olla, mutta siinä rupee vähän kaipaa tilaa, niin omakotitalossa on piha. Niitä saa suurin piirtein samaa hintaa, mutta pitää olla semmonen hyvä vaan, että hyvistä on vähän huono tarjonta. Että semmonen viihtyisi monta vuotta sitten. Niin ei viitti heti ottaa suht hyvää, viedä kamoja sinne ja sitten vähän päästä muuttaa uudestaan, niin katsotaan semmonen hyvä mesta edullisesti. Ja huomenna sitten on semmonen paikallinen iso juhla. Taitaa olla vuoden iso juhlapyhä, niin tuolla on tuolla Sepun kaupungissa isot hulapalot, niin mennään sinne kanssa käymään. Otan video sieltäkin sitten. Tomorrow we go to sinulla. Joo. Näette mitä se on. Siellä on oikeasti miljoonia ihmisiä sitten ja se on niinku Hepolle vähän huono paikka olla, mutta uhraudutaan ja mennään. Mä en oo 2 vuotena, mä en oo mennyt, kun se on niin paljon porukkaa, että se on vähän hirvittää meikäläistä, niin nyt uhraudutaan ja mennään sitten kattoo mitä se on. Laittakaa hei kommenttia, ihan mitä vaan, mitä te haluatte tietää. Mä vastaan kaikkiin kysymyksiin ja ensi kerralla taas nähdään sitten. Mulla on paljon aiheita, mitä mä haluan puhua, niin kuin ihan kaikki. Minkälaista täällä on ja ihan yksityiskohtaisesti käydä aiheita läpi. Mikä meistä tää oikein on. Hyvässä ja pahassa. Molempia löytyy ja mulla on tarinoita, mitä pitää kertoa. Mulla on useita tarinoita, on niin kuin vauhtia vaarallisia tilanteita. Laidasta laitaa, niin tulee ihan hyvä varmaan tästä tube-hommasta. Teillekin mielenkiintoinen. Mulla oli vähän, mulla on 2 vuotta pitänyt aloittaa tää homma, mutta ikinä ei ole kehannut oikein ottaa kameraa käteen ja kuvata. Mut nyt kun on toi toinen tubekanava tuossa vieressä, niin on taas tottunut vähän, niin antaa olla. Siis puhutaan vaan. Ei siinä tarvitse mitään ihmetä jännittää. Kyllä kaikki, mitä niinku ulkomailla asuu, niin suosittelen, että kertokaa kokemuksesta. Kaikki haluaa tietää. Mäkin haluan tietää. Mä katson hirveästi eri tubettajia, jotka kertoo videoista, mitä tapahtuu ulkomailla, niin kiinnostaa hirveästi. Kuten mainittu, täällä Jussi ja Tommi, ne ei tunne mua, mutta mä kyllä oon kattonut niitä. Toivottavasti nähdään joku kerta vielä niiden kanssa ja voidaan vaihtaa kuulumisia. Täällä kuitenkin välimatkat on aika lyhkäisiä loppupelissä, niin toivottavasti pystyy tapaamaan heitäkin. Mutta ei mitään, me nähdään ensi kerralla. Mä laitan tulee näitä. Se on moro. Kattokaa tätä meininkiä. Hei, täällä on siis noin koululaiset tuli tänne koko kööri. 200 lasta onneksi. Tänään me uimaan. Siellä on aikamoinen tungos. Kun te tykkää tehdä retkiä tänne kanssa. Ihan hirveellä.